Niin, tervetuloa Provinssiaktiolta. Tänään voi tapahtua vaikka mitä. Täällä sitä ollaan taas. Vuosi on 2024. Mitäs se Sanna tietää? No mitäs mä tiedän? Niin. Jeesus on Herra. Amen. Ja hän on hyvä ja mä oon tosi kiitollinen, että me saadaan olla kertomassa täällä Jeesuksesta, että Jeesus on kuollut jokaisen meidän pahojen tekojen vuoksi. Me saataisiin kaikki meidän pahat teot anteeksi. Kyllä. Amen. Amen. Palaako punainen valo? Palaa. Joo, kuvan nyt. No mitä kuuluu? Hyvää kuuluu. Ollaan täällä evankelioimassa ja lettuja paistelemassa. On mennyt ainakin 300. 300 lähtee. Kiitti. Ottako monta kertaa? Kolmas kerta. Jeesus on Herra. Niin on.